Moi. Mä en nyt tästä tiedä, puhunko suomea vai englantia. Mä oon nyt käytännössä tehnyt pientä treeniä joka päivä. Niinku semmoista pientä. En oo vetänyt hirveet tämmöstä. Niinku silloin kun mä edellisen kerran aloitin, niin joka päivä 2 kertaa tai joskus jopa 3 kertaa. Koska mä oon ihan kohta 50, mä luulen, että mun pitäisi sammata vähän järkeäkin päässä. Ja sit mä oon hitosen ylipainoinen ja mulla on nivelsairauksia niinku syntymästä. Nivelsairauksia. Mitä kaikkea tässä nyt sit onkaan. Niin, mä oon nainen. Mä tarkoitan sitä, että synnyttämisjuttuja ja muita vastaavia. Selkävammaa ja semmoista. Niin, ei selkävammat liity naiseuteen, mutta niin, sori. Tän takia mä yleensä puhun englantia, kun mun on pakko niinku keskittyä siihen, mitä mä sanon. Ja kohta olen valmis, mä ota hetki. Mä kävin tossa aamulla koirien kanssa 40 minsan hölkkä kävely tuolla Saukoni kengillä. Nyt tässä Fitnurdin sprinterillä, niin 45 minuuttia näin mä noin palttiarallaan, niin sprinttailin, onko se oikein sana? Kuulostaako pervoin? Ja mulla on Fiitin kengät, aivan mahtavat kengät, suosittelen Evo Plussat. Näillä mä käytännössä aloitin juoksemisen, koska se oli siis niinku tän vanhuusien juoksemisen ennen koronaa. Ja en ole vähentänyt syömistä, koska mun mielestä on yksi suurimpia virheitä, mitä ihminen voi tehdä, jos se alkaa juoksemaan. Niin energiamäärä ei saa missään, mun mielestä energia ei saa missään nimessä vähentyä. Koska keho on sitten, what the fuck? Siinä alussa niin ottaa sen aika sille iisisti sen homman. Niin. Mä menenkin tämän jälkeen syömään. Mä en juokse siksi, että mä saan syödä, vaan mä syön siksi, että mä saan juosta. Vähän lisää tarvittis käsi poveri tohon juoksuun. Kädet huomasin, että ne väsyy ja sitten rintakehää pitäisi avata vähän enemmän ja sitten ojennusliikettä pitäisi saada niinku avattua. Mutta se kaikki tapahtuu niiden pienten lihasharjoitusten kautta, ei niinkään ehkä juostessa vaan. Itseään hoitamalla. Moi! Unohtui sanoa, että mä juoksen seuraavan kerran tällä tavalla viikon päästä. Mä kiellän itseltäni juoksemasta tän enempää tällaista. Mä annan vaan itselleni kerran viikossa mahdollisuuden oppia sprinttailemaan. Toki tiellä saa huvikseni, mutta niin, tällä niin tarkoitushakuisesti niin vain ainoastaan kerran viikossa. Ei tarvitse katsella mun muotojani sen enempää. Moi moi!